Order stop. Ready. Nip. Va, menna. Nip. Kohteliasti se hidastaa sillä toi maitimies. Niin, se on tullut meitä. Miljoona kertaa vastaan. Mä luulen, että se on pääasiassa varmaan sama kuin. Mennäänkö tonne väliin tonne vasemmalle? Vasen! Hyvä! Nyt kun toi maitoautokin on mennyt jo. Hyvä, mennä! Mennä! Vittu, kettu! Kettu! Kettu!